Lauri ottaa tuijotuskisan korin kanssa. Katsotaan, kumpi voittaa. Ai, kori voitti. Kori voitti. Jatketaan tätä samaa leikkiä. Jere vastaan kori. Kori voitti. Joo. Olipa ikävä. Sellaista. Se on tällä hetkellä 2-0 korille. Joo, katsotaan mitenkään. Joona pystyy haastamaan tuijotuskisassa korin. 3-0. Nyt on kyllä kova kori meillä. Ei päästä helpolla. On yläpanta, alarata ja ketjuja. Ainoastaan Saku pystyy päihittämään. Siinä ei silmät räpsähtänyt.